Sillä nyt ei merkitystä ole, kuka tämä voittaa. Tekniikka pelaa. Mutta ei tämmöistä kokenut 32-vuotias Pakalina kuin onkin, niin se oli hänen ensimmäinen metrin ponnahduslaudan mitali arvokisoissa. Kyllä. Ja tässä on siis ensimmäinen suorittaja Piroska Kondos Unkarista. Ja voidaan sanoa, että eteenpäin 2,5 volttia taittaa, ja voidaan sanoa, että hän on varmaan niitä, jotka ovat hyvin tyytyväisiä, jos selviytyvät 18 joukkoon tässä. Kyllä varmasti. Suoraan sanoen en oikein jaksa luottaa siihen. No joo, näin ennakkoon ajatellen varmaan onkin, mutta ihan hyvin hän Kondoskin aloittaa. Kyllä, mutta toisaalta hyppyvaikeusaste on ainoastaan 2,4. Yleensä naisetkin hyppäävät jo tänä päivänä eteenpäin 3,5 volttia. Kisoista 5 mitalia, 1 kulta. Maailmanmestaruuskisoista 7 mitalia ja 3 kultaa niistä. Ja tosiaan ensimmäinen mitali vasta metrin ponnahduslaudalta. Se oli se pieni jännä juttu. Ja nyt kiinalaista taituruutta Chi He. Etunimi, sukunimi yhteensä 4 kirjainta. Se ei ole meillekään liian vaikea nimi. Tämä hyppy pääsee aavistuksen yli. Kun arvioimme tätä kansainvälisen asteikon mukaan, niin tuollainen tyydyttävä hyppy 5-6. Siinä ei oikeastaan saa olla enää mitään vääriä liikkeitä, mutta sallitaan eteenmenossa vähän roiskeita. Tässä niitä roiskeita on mun mielestä jo aika paljon. Tämä mielestäni kuuluu tuohon 6,5 tienoille. Oikea tekninen suoritus, suorituspuhtaudessa toivomisen varaa. 6,5 kanttiin mielestäni. Saapa nähdä, saako kiinalainen niin alakanttiin pisteitä. Veikkaisin, että tulee enemmän, mutta se on vain minun veikkaukseni. 7,5 sieltä tuli kiinalaiselle, eli kyllä he saa 64,50 tuosta. Pismenska ja... Niin, Anna Pismenska ehti jo hypätä. Kyllä. Ja hänellä taaksepäin 2,5 volttia jää pahasti ali. Seuraus on se, että se putoaa tuohon tyydyttävään luokkaan. Hädin tuskin siihenkään, eli 5-6 pisteen luokkaan. Ja kyllä se viitosta on kaikissa 1,6, mutta 46,50 ja se oli pismat hypyt ovat 2,4 vaikeusastekertoimella ja vaikeimmat 3 ja sitten tulee taas yksi näitä 3 kertoimia eli Paula Espinosa, jonka olemme meksikolaisen nähneet jo aikaisemmissa kisoissa. Ja Paula hyppää hyvän sisäänpäin 2,5 volttia taittaa tässä 3,0 vaikeutta. Eli 10 tulisi aika hurjat 90 pistettä, mutta tämä on varmasti tuosta 8 luokkaa. Niistä tulee tietysti ihan valtavat pisteet jo siitäkin, jos 8 kaikilta tulee ja menee varmasti kilpailun johtoon, jos tuo todellakin tuo skenaskaa pääsääntöisesti. Sayaka Shibusawa, Japani, ja hän hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Siinäkin 3 kerrointa. Ja hyppy jää matalaksi. Tuolla voimakkaasti pyörivä hyppy. Tiivis taitto. Kädet aukeavat vähän turhan aikaisin veteen menossa. Hyppäjä pitäisi päästä veteen kädet aivan yhdessä ja sen jälkeen kun ranteet ovat veden alla, niin sen jälkeen kädet lähtevät leviämään. Veteenmenon reikä suurenee ja sen jälkeen hyppäjä ohjaa vielä käsillään hypyn pyörimään veden alla niin, että pyöriminen jatkuu. 49,50 ei ihan 50 pistettä ja seuraavana Taipein Entien Huang ehti jo hypätä. Tässä oli helppo hyppy siis eteenpäin 2,5 volttia taittaen 2,4 kerrointa, eli sen täytyy onnistua hyvin, jotta sieltä kunnon pisteitä tulee ja ihan hyvinhän se onnistuu. Kädet tulivat aavistuksen turhan aikaisin alas, silloin hypy nousu jää vaikeasti. 50-40 se on kuitenkin, jos siellä niminainen hyppää tietynlaisen hypyn ja sitten joku yllättää ja ei niin kovien merittien nainen, niin siinä äkkiä tulee mieleen, että olikohan se sittenkään niin hyvä. Charlene Stratton. Hän on menestynyt erittäin hyvin Kyllä. Noissa GP-kilpailuissa ja samoin Pekingin olympiakisoissa. Nousee aika mukavasti ja veteen menossa oli hieman sählinkiä. Katsotaan, taitto ei ollut aluksi kovin tiivis. Päästään aavistuksen verran yli. Näillä pisteillä nyt ollaan vielä ihan komeasti leikissä mukana. Leir Ezaker, Espanja, myös eilen mukana kilpailuissa jo.
pomppuvauhti, aavistuksen eteen kaatuva hyppy. Ja sen takia pyöriminen ei välttämättä ollut hyvin hallinnassa. Se nousee kohtuullisesti. Ei huono hyppy. Varmasti kuuluu tuonne tyydyttävän hyvän hypyn välimaastoon. Eli varmaan sitten reilua vähän reilu 51-60. Siinä oli se 2,4 vain kerrointa, niin sen takia noinkin hyvät seiskan pisteet jäävät noin pieneksi. Sama hyppy Raisa Görtsen Hollannista. Hyvä vertailla, mitenkä Raisa tekee tämän hypyn verrattuna Leireen. Mielestäni oli saman luokan hyppy. Hänen pitäisi jaksaa pitää aavistuksen pitempään laudan päällä. Kuitenkin kohtuullisen hyvin saa nousta. Hän on pitkä. Eli siis Leire Esager sai tuosta 51,6 tästä hypystä ja nyt sitten jännitetään mikä on Raisa Görtsenin pistemäärä. Vähän parempi. Ja Katja Dickov Saksasta hyppää kierrehypyn. Eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Ja hän tekee sen tekniikalla, jossa hän tekee kierteen 2 voltin jälkeen. Voltti, toinen voltti miltei valmiiksi ja sen jälkeen kierre ja sitten hän painaa hypyn. Näinpä. Toinen mahdollinen tekniikka on se, että aloitetaan kierteellä ja sen jälkeen tehdään 2,5 volttia eteenpäin. Tämä on ehdottomasti helpompi tekniikka. Hyppy on tämänlainen. Tasan 60 pistettä. 6,5 alta. Ja hän hyppää 2,5 voltilla taittaen tuon sisäänpäin hyppynsä. Taittoasento vaatii huomattavasti enemmän voimaa. Silloin hyppyä ei saa yleensä nousemaan. Hyppy on aina kompromissi pyörimisen ja nousun välillä. Eli 2,7 jos sen tekee kerien ja 3,0 vaikeutta jos sen tekee näin, eli taittaa. Ja se on aika hurja etu jo tuo. Hyppy tuntuu pyörivän aika lähellä. On pakko pitää lähellä, muuten sitä ei... Mutta kyllä tästä yli 60 pistettä varmasti tulee, kun äskenkin päästiin lähelle. Ei, se on niin. Ja sitten uploadit eivät tulleet edelliselle hyppääjälle, vaan tälle näin. Tanja Kanjotto, yleisön suursuosikki, jäi eilen siellä henkilökohtaisessa kilpailussa sitten kuitenkin 4. vaikka oli alkukilpailun jälkeen 3. metrissä. Metrin ponnahduslaudalla. Tanja ei saanut lähdössä hyppyä pysymään laudan päällä. Ja sitten aavistuksen taakse. Mutta hyvä hyppyhän tämä on ja Tanja pysyy kyllä ihan, ei ole eilisestä masentunut ainakaan, eli siellä kyllä tässä hyvästä hypystä kyse on. Polvivirheet aika hurjat kyllä tuossa tuomarinen pitäisi nähdä. Mutta sieltä tuleekin aika hajontaa. Hän on myös Unkarista. Nuori Unkarin hyppääjätär oli ensimmäisellä kierroksella. Hän ihan hyvän hypyn hyppäsi 50-40. Ja kun katsotaan mihin asti se Kondosin, se on 22. Ja kun tosiaan 18 parasta jatkaa tämän kilpailun jälkeen, niin eihän siinä pitkä matka olisi Kondosillakaan tuohon rajan paremmalle puolelle. Nyt tulee ulospäin 2,5 volttia keriä. Hyppy lähtee tyydyttävästi. Pää pysyy mukavasti edessä, hän pystyy seuraamaan pyörimistä, mutta lisää tiukkuutta veteen menoon tarvitaan. Tässä on hyvät elementit tässä hypyssä.